Mä en oo hukkumassa elämän meteli. Mä en vaan aina niin kovin hyvin eteni. Kaupassakin mä pyydän pikku tyttöjen apuun. Jos ne vois lukea uutta tarjoukseen. Tästä vai toisesta kaupasta. Mä nää, mä nää. Mut mä en oo hukkumassa elämän meteliin. Mä en oo hukkumassa elämän meteliin. Miten ne pistää lääkäreiksi kaikki teinit? Yläastetettilaiset lääkäreinä. Ennen oli kaikki paremmin. Ennen oli kaikki paremmin. Taksikuski kertoo, et sen äiti on mua vuotta nuorempi. Ja mä vaan tuijotin ulos maisemaan, joka kulki joitseni niin kuin aika. Voiko tää olla tottakaan? Mä en voi nää, mä en voi nää, et en enää.